Mitäs me laitetaan agendana tänään? Tänään laitetaan pohjat biisestä narulle ja tehdään vähän kitara-asia päälle ja hyvää matskua on tulossa. Mennäänpäs katsomaan studion puolelle. Kyläskurkkaan. Täällä on roudaushommia ja kerrankin ei tarvi kantaa tätä mun marsoa, kun täällä on pyörät alla. Kohta äänitetään. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Ranteita täällä. Lämmitellään ranteita. Se on ruokatunti näköjään. Kyllä, lakisääteeni. Joo, me ollaan kans täällä. Nimittäin minä uskon, semmoinen tapahtui juuri. Sähköt palasi. Yes, ja onneksi eletään Suomessa. Yes. Arttu, kohta ensimmäistä äänetyksiä Kliseen kanssa. Miltä se tuntuu? Kyllä, se tässä vaiheessa tuntuu hyvältä. Miltä se tuntuu? Kyllä on kiva vetää taas pitkästä aikaa. Ai. Naatetaan. Itse manageri. Huomenta. Mikä fiilis? Erittäin hyvä fiilis. Silloin kun uutta musiikkia tehdään, niin sillä on aina hyvä fiilis. Ai. Kukas hän on? Hän on... Mr. Parter. Mr. Parter. On kyllä tyylikäs Parter, ettei sanoa. Ihalaa. Entäs kuka hän on? Mr. Parter ja... Mr. Tukka. Hänellä on enemmän tukkaa kuin minulla. Hänellä on. Hyvä. Miten meillä menee? Jännittävät tilanteet. Erittäin. On. Pitkä päivä. On pitkä päivä. Perkele.